Morjesta päivää, rakkaat katsojat. Tervetuloa tähän Video Unboxer Season 2 ja osa 7. Tässä taustalla on mun toi premiere ja mä just kattelin meidän Videocop uuden sarjan, niin kuin tämän kakkosjakson, eli Bandits and Bloodhounds Westernin noita matskuja ja totesin, että äänimiksaus alkaa olemaan melko bueno ja kaikki erikoistehostekin on tossa melkein kasassa ja tässähän on melkein viikko vielä, tai siis reilu viikko aikaa ensi iltaa, joten näyttää siltä, että meidän projekti valmistuu ihan ajoissa. Joten nyt on sitten mukava aika sitten vähän unboxata pari VHS-laatikkoa. Jees. Otetaanpa huikka ja sit aletaan hommiin. Katsokaa kun juon. Let's do it. No niin, siinä on meidän tää laatikkovarasto vielä tossa, eli kyllähän siinä on paljon läpikäytävää. Nää on menossa kellariin, siinä on tuplakappaletta ja huonoja filmejä. Ei kun tossa oli tuplakappaletta, tässä oli huonot filmit. Ja sit tuolla on vielä niin kun aikamoinen läjä lisääkin laatikoita, mutta tässä mä teitä varten valkkasin sitten pari laatikkoa, jotka aion nyt teille unboxata sitten. Yes sir. Alright. Mitäs siellä näkyy? Se on vähän kuin junomedia ja sen semmoista. Katsotaanpas. Jaha, Screwballs 2. Samoilta pöhköiltä, jotka tekivät ykkösosan. No juu, Screwballs 1 on kyllä alan klassikko, jos puhutaan näistä pöhköilykomedioista, kyllä. Anna palaa, Frank. Beaver High Schoolin 4 seksihurjastelijaa taas vauhdissa. No, tällainen niin kuin nykyisen poliittisen korrektiuden maailmassa niin kuin tämmönen takakansikuvaus kyllä kuulostaisi vähintäänkin arvelluttavalta, mutta koska kyseessähän on 80s college komedia, niin annamme sen olla, kyllä. No, eipä se kyllä mua kiinnosta toi poliittinen korrektius, kyllä hevon vittu. Sitten tässä on tämmönen Thunder Run. Tää on aika rajun näköinen kansi kyllä. Rekka hyppää ja joku mies yrittää väistää sitä. Joo. Tää näyttää kyllä oikein hyvältä, en ole nähnyt ja sit valitettavasti en nääkään, koska niinku tyypilliseen junomediatapaan niinku, siis kasetti oli todella huonossa kunnossa. Screwballs oli ihan jees, mutta tää oli tosi paska. Siis semmonen, tiettehän te junomedian nää kasetit, niinku, kun sä pistät sen nauhurin sisään, niin se paskantaa heti kuvapäät niinku, täyteen oksennosta ja ripulipaskaa. Sä nyt, tiedätkö, niinku, pyyhkii sitä jollain myyntikasetilla sitten, niinku, se odot puoli tuntia, ja toi teki sitä niinku monta kertaa, ja sitten mä olin niinku tää fuck it, mä heitän roskiin koko paskakasetin. Tuskin toi mikään niinku maailman harvinaisin on, etteikö sitä saisi niinku jotain uutena kappalana, joka toimisi edes niinku vähän paremmin. Sitten meillä on hei tämmönen, Kaupunki kauhun kourissa, ja joo, tää on niinku hieno kansi taas, mutta niinku totuus on kyllä niinku erittäin karvasta kalkkia, sillä kyseessä on joku vanhan western-sarjan, 60-luvun jenkkiläisen western-sarjan yksi jakso. Ja, näitähän Junomedia on 3 kappaletta julkaissut ja mulla on näistä se toinen, oliko se joku ajojahti tai joku semmoinen, missä on David Carradine. Mutta niin kun, siis niin kun, tää kertoo just jotain hyvin tästä niin kun VHS-mentaliteetistä, mikä jokut levittäjät harrasti 80-luvulla, että siis niin kuin otetaan sieltä tosi vanhaa matskua ja paketoidaan se tällainen siistiin kansiin ja sitten niin kuin odotetaan, että niin kuin jokut menee siihen halpaa ja ilmeisesti jokut on mennytkin, mutta niin kuin siis oikeasti hieno kansi, kyllä, pidän kovasti siitä. Sitten tässä on joku tämmöinen, kuulostaa tosi maseltavalta jo tämä nimikin, että Rainy Day Friends, joo, tämä on joku draama, thrilleri, toiminta, jengifilmi. Esai Morales, Oscarin arvoisessa toiminta-elokuvassa, kadun kasvatin kovasta elämässä, kadulla putkassa ja sairaalassa. No niin, se on semmoista, kun ne syntyy getto. Sitten eteenpäin, joo, mikäs tää tämmönen, Tennessee yössä, mitä tässä kuvassa on tapahtumassa? Tässä on joku tämmönen musta tyttö ja valkoinen mies on ilmeisesti harrastamassa juuri kohta jotain haureutta. No, tää on joku tämmönen draamafilmi. Lontoossa hyvä käytös tekee vaikutuksen, mutta Tennesseessä pätevät aivan eri lait. Ja Rae Dawn Chong on se, joka on tossa ottamassa poskeen justiin. No joo. Ja Julian Sands, sehän on näytellyt mun mielestä Warlockia. Joo, en tiedä filmistä sen enempää kuin... Oliko se vittu Rae Dawn Chong vai... Kuuliks mä? Näiks mä jotain omi? Ja hei, sit tässä on Made in LA ja siis Michael Mannin elokuva. Siis Michael Mannin niinku tämmönen
Miami Vice-aikojen tämmönen, ei kun vähän Miami Vicein jälkeen tämmönen TV-elokuva. Ja siis se, mikä tästä tekee mielenkiintoisen tästä leffasta, on se, että siis tää juoni on täsmälleen samanlainen kuin The Heatissä, niin kuin, missä on siis Pacino ja De Niro ja mitä kaikkea hyviä näyttelijöitä. Siis Michael Mannin ehkä uran keskeisempiä teoksia, mutta niin kuin, mielenkiintoista, että mies teki niin kuin, siis tämmösen niin kuin esiversio ja ilmeisesti koki, että se on niin, niin kova juttu, niin hyvä tarina, että se kannattaa sitten kuvata niin kuin isoilla näyttelijöillä ja isoilla rahoilla uudestaan sitten. Tämä ei nyt muistaakseni ollut niin erikoinen, mutta niin kuin siis juonikuvio on kyllä niin kuin hyvin, hyvin paljon samanlainen kuin The Heatissä. Ja sitten meillä on tämmöistä lällärikamaa. Rob Reiner-elokuva, Kun Harry tapasi Sallyn. When Harry met Sally. Joo, tämähän on aika kuuluisa filmi, mutta niin kuin siis en ole ikinä nähnyt. Ja tämähän on siis joku tämmöinen komediafilmi. Rob Reiner, joo. Oh, varmasti tämä kasetti tulee päätymään tuohon kellariosastoon kyllä. Kuten myös tämäkin Loverboy, joku Patrick Dempsey. Joo, tämä on tämmöinen. Joo, ikäraja 10, eli siis emme näe tässä juuri ole varmaankaan niin kuin mitään kiinnostavaa. Viettelevä komedia, sehän kertoo jo kaiken. Jees, mennään eteenpäin. Mafia Kokelas, no ainakin hyvät näyttelijät, siinä on Marlon Brando ja Matthew Broderick, mikä ei nyt mun mikään suosikki ole, mutta niin kuin kuitenkin Marlon Brando, niin kuin kova jäpä näyttelee. Kyllä, ja varsinkin kuuluisa siitä, että erittäin hankala, varsinkin loppuvaiheessa niin kuin kuvauspaikoilla sitten, että tämmöisenkin elokuvan se on sitten pyöräyttänyt, ja ilmeisesti hän tekee varmaan vähän parodiaa itsestään sitten Godfatherina. No, se voi olla ihan mielenkiintoinen katsomiskerta. Voi olla, että mä oon sen joskus nähnyt telkkarista, mutta niin kuin nyt ei ole jäänyt kyllä vaan mieleen tämä Mafia Kokelas. Sen sijaan tämä on joskus nähnyt, ja hyvin, hyvin, hyvin keskinkertainen elokuva. Tavallaan ihan hieno kansi. Lou Diamond Phillips on se kyttä, joka jahtaa tämmöistä saatanan palvoja liikaa. Oliko tässä peräti jotain niin kuin oikeasti yliluonnollista? Vai oliko tässä joku se murhaaja? Voi vittu. Taas kuvaa hyvin sitä, kuinka hyvin on jäänyt mieleen leffa. Eli siis niin kuin se kertoo justiin siitä, että niin kuin aika tusina kamaa. Mutta, ja hyvin, hyvin niin kuin siis yleinen titteli kyllä muistan tuon videovuokraamosta ja videodivareista, niin aina näkee kyllä. Tän en tiedä nykyään, onko sitä nyt sitten paljon liikennä. Varmasti on, koska niin kuin nämä Egmontin, nämä harmaa ja pinkkikantiset, niin on kyllä niin kuin otettu varmaan aikanaan vitusti painoksia. Kuten varmaan tästä viettelevästä, matelevasta kuolemasta. Tätä en ole ikinä nähnyt, mutta tämä kansi jotenkin vainosi mua videovuokraamassa. Eli se kuvaa tämmöistä niin kuin talonkorkusta käärmettä ja nainen, joka on huoneessa, mikä pelkää sitä. Mutta mä vähän epäilen, että tässä leffassa ei ole talonkorkusta käärmettä. Jos olisi, mä olisin varmasti nähnyt sen. Mutta ilmeisesti tässä on joku muija, joka pistetään huoneeseen ja käärmeen kanssa. No, se on varmaan erittäin päräyttävä kela. Sitten meillä on tässä KJS, kuollut jo saapuessaan, Dennis Quaid, Meg Ryan ja Charlotte Rampling. Joo, thrilleriä. Tämä oikein huokuu semmoista, että ohoija, jaksaakohan tätä niinku katsomaan. Mutta niinku, ei kai se varmaan niinku mikään ihan maailman paskin filmi, koska siinä on Dennis Quaid. Sitten meillä on tässä Tower of Dutya, eli siis tää on tää TV-sarja, Vietnamiin sijoittuva TV-sarja, mikä kai aikanaan oli kova juttu. Filmi, jota ei uskallettu näyttää Ruotsin TV:ssä. Eli olisikohan tämä Tower of Duty-sarja aikanaan ollut sitten Ruotsin televisiosta bannattu. En tiedä. Näytettiinkö sitä Suomessa? Sitäkään en tiedä. Mutta sen mä tiedän, että esimerkiksi Junomedia on julkaissut Tower of Dutya ainakin yhden kasettiin ja näköjään sitten Egmont-filmikin. Joo, siis niinku sitä Junomedian kasettia yritin joskus junassa katsella iPadiin, kun oli ladannut sen, mutta niinku, ei saatana, se oli kyllä tylsä. Perkele, se oli tylsä. Mutta onhan se nyt saavutus sekin, että tämmönen Platoon-tyylinen Vietnam-sarja on tehty. Mikäs vuosi tää nyt on? 89, niin. Eli silloin, kun tää Vietnam-filmit tuli Platoonin myötä ja Rambo 2 myötä muotiin.
Ja lisää Vietnamin Iron Triangle. Ja ohjaajana Erik Weston, eli joka on ohjannut mestarillisen videonästin Evil Speak. Joo, tämähän voi olla rajua tavaraa, tämä tämmönen Iron Triangle. Olisikohan tämä paljonkin leikattu? En tiedä, en ole kuullut tästä mitään, mutta sen verran voi sanoa, että kansi on aika siisti ja ohjaaja Erik Weston ei varmaan paljon tehnyt leffoja, mutta jos tuossa on aineista, niin ilmoittakaa mulle, että kannattaako se katsoa, pistää niin kuin ensimmäisten kärkeen katsomislistalla. Ja sitten meillä on täällä Iron Triangle, Rautakolmio, siis voi, siis tää ei ole mikään, ei tää on sama filmi, kaksi kertaa sama filmi, no niin, se on niin hyvä filmi, se on niin vitun hyvä filmi, että sitä pitää olla joka pojalla ainakin kaksi kappaletta, muistakaa se. Ja siinä oli meidän eka laatikko, ja sitten mennään tähän, tässä on itse asiassa, tässä on noita postissa tulleita leffoja. Itse asiassa mä odottelin yhtä pakettia lisää, mutta se ei kerennyt tulemaan, joten tää on vähän vajaa paketti tämä, mutta ei se mitään. Ei anneta sen pilata fiilistä. Voi vittu, meillä on taas lisää pinkkikantista Egmont-filmiä. Avenger, Kostajan paluu. No joo, tätä mä vähän kattelin tossa, kun mä kaappasin sitä, niin mikä tää rauta, teräsnyrkki juttu, että onks tässä jotain tämmöstä fantastista meininkiä, en tiedä, mutta niin kun kannattaa katsella videovinkit myös elokuvan jälkeen. Ja sitten... Oi! Nyt kyllä kelpaa. Valuva taivas. Saakeli, tää on ollut pitkään mun Wanted-listalla. Ja siis varsinkin nykyään niin kun alkaa olemaan hyvin, hyvin harvinainen kasetti. Ja nyt kävi kyllä säkä, että niin kun sain tämä hommattu ja varsin hyväkuntoinen yksilö on kyseessä. Eli tää on semmonen filmi, minkä mä oon nähnyt varmaan satoja kertoja tän trailerin aina VTC-videoiden edessä. Ja tää näyttää hyvin erikoiselta filmiltä. Ja ilmeisesti tää on niinku nykyään niinku tämmönen tosi kova kulttielokuva. Eli tää Liquid Sky kertoo jostain New Yorkin muotimaailmasta, minne tämmönen UFO-olio tulee sitten niinku sitten tekemään jotain. Ja siis se näyttää hyvin hapokkaalta elokuvalta ja kaikki on sanonut, että aika päräyttävä filmi, joten tämä aivan fucking sure, niin kuin vitun varmasti niin kuin menee katsomislistaan kyllä kärkititteleihin. Joo, kerrankin pitkästä aikaa kaiken tämän Egmont-filmi kuonan jälkeen niin on kerrankin kunnon kela. Kuten myös, oi, vittu, taistelu tulesta, vittu, CBS Fox julkaisu, saatana, Showtimeilta. Ai saatana, joo, ei, kyllä niin kuin, ei tule kyllä kauhean usein tämäkään vastaa, että tämähän on tämä ranskalainen luolamiesfilmi, ja tässä siis ei puhuta niin kuin oikeastaan yhtään mitään, että tämä on sikäli niin kuin se on tinkimättömästi tehty, ja varsin hienosti tehty, hyvin maskeerattuja luolamiehiä, siinä on Ron Perlman, varmaan ensimmäisessä rooleissaan on tässä, ja tämä on vuodelta 1981, oikein suositeltava tämmöinen fantasiafilmi, siis tämmöistä luolamies- ja Neandertal-aikalaisista. Kyllä, näitä ei kyllä niin kuin paljon ole tehty, mutta niin kuin tässä on kyllä mielenkiintoinen kasetti ehdottomasti. Ja sitten takaisin maan pinnalle tarkoituksena tappaa Egmontin pinkkikantinen tusina kasetti. Hoho, ja Sidney Poitier ja Tom Berenger, okei, joo. Näyttelevät tässä varmastikin, niin kuin tässä lukee, toimintatrilleri. Mikä siinä muuten on, aina kun on videokannen takakannessa on luokka trilleri, niin tulee sellainen, voi, boring. Mutta sitten jos on vaikka skifi-trilleri, niin sitten se on niin kuin eri, että no okei, voi tämä olla. Mutta jotenkin tuossa sanassa trilleri on jotain semmoista todella luotaan työtävää. En osaa selittää sitä mikä. No ehkä sitten jollekin se on niin kuin kova juttu, jos on trilleri-filmi. Ja missä on Tom Berenger ja Sidney Poitier. Mutta sitten mennään hei pikkusen harvinaisempaan kamaan, eli julma intohimo. Ja se mikä tässä tekee hienon on Eldorado Video Oy ja ai saamari mikä kansi. Tässä on joku tämmönen ihme, mikä toi tommonen on, tommonen, joku tommonen pastelisävy tuo taustalla ja sitten on tämmönen kansi. Ja nää on siis niinku, nää on melko harvinaisia julkaisuja kaikki nää Eldorado Video. Filmit kyllä. Ja tässä sarjassa on julkaistu myös,
taistelu elämästä ja muuta mukavaa. Kyllä. Ai saatana, leffaahan en ole nähnyt. Tää on ilmeisesti jenkkileffa, mutta niin kuin näyttää kyllä todella hyvältä. Ja oi, rajujen ja sadistisen kokemusten jälkeen filmi päättyy julmalla tavalla. No niin, noin sitä myydään leffa. Hyvä. Eldoradon videonäijät kyllä hallittee tää homma. Ja oikeastaan nyt kun ollaan siinä aiheessa, niin mä voisin kyllä lukea tämän toisenkin. Joo, nyt kun tuli puheeksi niin kun Eldorado-video ja taistelu elämästä, niin mun on ihan pakko lukea tää taistelu elämästä takakansiteksti. Mä oon varmaan sen aikaisemminkin lukenut, mutta luetaanpa se nyt uudestaan. Kolme hullua murhaajaa matkalla Sing Singiin pakenee kuljetuksen aikana. He pahoinpitelevät ja tappavat kaikki, jotka eksyvät heidän tielleen. Pakomatkallaan he ottavat panttivangikseen erään perheen. Ja nyt alkaa todellinen terrori. Raiskauksia, murhia ja muita julmuuksia aina raflaavaan loppuun saakka. Todella rajua ja härskiä toimintaa. Hei vittu, siis oi. Niin kuin hyvä Eldorado-videon. Ne kyllä niin kuin hallitsee sen, miten leffa myydään, saatana. Noin sitä pitää. Ja sitten eteenpäin. Klaus Kinski, Black Killer. Onpa hieno kansi. Ja 50 markkaa on ilmeisesti ollut tämän vuokrahinta aikanaan sitten. Oi. Mikäs tää tämmönen Black Killer on? Jaha, vaihteeksi westerniä. Olisikohan tää italialaista alkuperää? Paljon mahdollista, kyllä. En ole tähän perehtynyt, mutta hieno kansi. Ja Klaus Kinski, hän on aina laadun tae, kyllä. Oi. Okei, joo, vittu, Eldorado-video taas lisää. Bud and Lou. No nythän mennään vähän kyllä varmaan kevyemmissä merkeissä sitten. Eli siis Lou Costello ja Abbott on tässä meiningissä. Kaksi tähtikomikkoa huvittelevat tappavassa tahdissa ongelmista, jotka tuskin ovat tästä maailmasta. Joo. New York Times kirjoittaa, tämä yrittää humdes lähes kaiken. Okei, siis niinku, siis lähes kaiken, siis muutama asia maailmassa vain ylittää tämän, mutta niin kuin siis toi on niin kuin tästä fucking shit. Mutta niin kuin kuitenkin niin nämä Eldorado-videot missä tahansa kansissa, niin on kyllä aika rarea kamaa. Jos tuota löytyy kirppikseltä ylimäärä sinne, keräkkää aina talteen. Joo, ei, on hyvin kyllä harvoin tulee vasta. Ja sitten meillä on Suomen 3M-julkaisu. Tyttöjengin paku. No ei vittu, tässähän on kuule kansin tekillä ollut kyllä asennetta, kyllä. Tässä on niin paljon tapahtumaa, että riittääköhän tästä yhtään niin kuin leffaan asti. Oi joo, no takakansi on sitten vähän vähemmän päräyttävä. Siinä on paljon tekstiä, mutta niin kuin joo. Eli Suomen 3M-julkaisu, eli samassa sarjassa kuin esimerkiksi Verinen paroni ja sitten toi Paholaisen kourissa, siis se mikä se toinen bava oli, mutta kuitenkin, niin nämäkään eivät ole niitä kaikkein yleisempiä kasetteja. Hieno, erittäin hieno kans. Tykkään. Ja sit meillä on taas tämmönen joku outo seksivilmi. The Quick Daughters, okei. Ja tää oli siis vissi, joo, Aalandia videon julkaisu, ilmeisesti jotain tämmöstä kevyttä pehmopornoilua, hyvä kansi taas, takulla. Vesseleitten huomio herätti video vuokraamassa ja valitettavasti tämä on beta-kasetti sitten, niin mulla ei semmoista toistavaa soitinta. Jos jollain on ylimääräisenä semmoinen toimiva, niin hei, heittäkää mulle viestiä, olen kiinnostunut kyllä tämmöisistä aina. Sitten meillä on Clint Eastwood, Lainsuojaton, joo, Outlaw Josie Wales. Tää varmaan on kaikille tuttu filmi kyllä. Kaikkihan on nähnyt Clintin kaikki länkkärit vai mitä. Ja Dirty Harryt ja muutkin filmit. Hieno mies, Clint Eastwood. Ja hieno kans, mä tykkään näistä Warner Home-videon näistä tän aikakauden julkaisuista. Siis niinku vaikka mä yleensä en tykkää välttämättä valokuvakansista, mutta mun mielestä Warnerilla on aika tyylikkäitä. Siinä on yksi valokuva, that's it. Ei mitään niinku photoshoppailua, no ei tietenkään siihen aikaan voinut tehdä, mutta niinku kuitenkin, että niinku siinä on niinku perusasiat on hyvin hanskassa. Oi, mikäs herkkupala se tässä on? Tehtävä tapa. Oh my fucking god. Vittu mikä kansi. Siis niinkun motherfucker. Niinkun siis tän kannen tekijä on niinkun siis tää on niinkun ehdottomasti nero tai täydellinen idiootti. Siis niinkun mä en voi mitään muuta sanoa. Joo, eli kyseessä on Leslie Nielsenin tämmönen joku keski, siis aika
aika kämänen agenttifilmi vuodelta joskus 70-luvulta. Ja tää on julkaistu itse asiassa useammankin kerran Suomessa. Se löytyy, mulla Mistar-julkaisuna löytyy Tehtävänä tappaa -nimellä. Se on tuossa keskellä, jos joku ei tuosta näe. Niin, en tiedä mitä varten just tää leffa on niinku katsottu, että joo, tää on niin saatana hyvä, että tää pitää julkaista, mutta siis useamman kerran, mutta siis tässä on niinku aivan ehdottoman loistavat kannet, ja ilmeisesti tää on niinku suomalaista alkuperää tää kansi, ja kannattaa mennä Facebookissa hakea semmonen sivu kuin kauneimmat kotimaiset VHS-kannet, siellä käsitellään näitä kotimaisuutta enemmänkin sitten. Ja tykkäkää siitä sivusta. Ei ole mun sivu, mutta anyway, siellä oli just tää, mä näin. Ja vihdoinkin tää hieno teos on omassakin hyllyssä sitten. Loistavaa! Ja viimeisenä laatikosta on perkeleen harvinainen Tapporyhmä, Sam Peckinpah-elokuva Warner Home Videolta. Eli toi The Killer Elite. No joo, tämähän nyt ei ole kyllä mikään Peckinpahin terävin tuotanto, eikä James Caanin, mutta niin kuin hyvin harvoin tätä Warner Home Videon kasettia näkee niin kuin missään liikkeellä. Ja mä oon lukenut, että tää on leikattu tää kasetti, mutta niin kuin on kyllä vaikea sanoa, koska siis ei tästä kauhean kauaa, kun mä kattelin tää ranskalaisen Blu-ray-levy, ja ei se mikään älyttömän väkivaltainen on kyllä, että niin kuin että onkohan, pitääköhän se paikkaansa, varmaan täytyy ottaa joskus niin kuin suurennuslasin alle tämä filmi sitten. Mutta niin kuin kulmassa Sam Peckinpah sanoi, että eikö siis Sam Peckinpah, toi James Caan sanoi, että katui kyllä hyvin paljon, että meni tähän leffaan. Että hänellä oli agentti sanonut, että kannattaa tehdä Peckinpahin kanssa leffa, koska hän on nyt, vittu, se on kuuminta shittiä tällä hetkellä, Peckinpah, mutta niin kuin sitten oli sellainen, että ei perkele, tämä filmi, missä on ninjoja kaikkea, niin ei toimi yhtään. Eikä se, ei se kyllä kauhean hyvin edes toimi, että niin kuin semmonen filmi. Mutta sitten seuraavaksi. Supersäkki. Täältä tulee supersäkki alta pois. Ja tänäänhän meillä on tämmönen kuuluisa ohjaaja tehnyt tämän meidän supersäkki-elokuvan. Elokuva, jota en ole koskaan nähnyt vielä, mutta elokuva, joka on hyvin harvinainen. George A. Romero-elokuva, Noita. Eli The Witch from Cain, Season of the Witch, tai Witch from Who Came from the Sea. Ja kyseessähän on siis Viking Video AB:n julkaisu, ja tähän on selvästi pistetty suomalankieliset tarrat päälle, ja selvästi alla lukee Häksän, eli kannet on tuotu Ruotsista, ja se on tyylikkäästi teipattu tämmönen paperilappu tähän ruotsinkielisten painotuksen päällä. Ja tämähän on Wizard Videon julkaisu, sama julkaisu, missä on julkaistu muun muassa toi Astro Zombies ja mitä kaikkea. Ja tämä Wizard Video on mielenkiintoinen, että sehän on USA:ssa kovaa valuuttaa. Tämä USA:ssa Wizard Video profiloitui nimenomaan tämmöiden big box -julkaisuiden julkaisijana, että siellä julkaistiin kaikki nämä niinku verisimmät ja saastaisimmat videot, mutta ja niinku näköjään osa niistä kulkeutui sitten samalla lafka-nimellä sitten myös Pohjoismaihin. Mutta itse tästä elokuvasta, joku on pistänyt tämän tarrankin, Season of the Witch, Jack's Wife. Okei, katsotaanpas miltä se kasetti oikein näyttää. Hyvältä näyttää, joo. Niin. Joo, mutta niin kuin ilmeisesti tämä leffa on tehty niin kuin siinä joskus, onkohan se tehty niin kuin sitten Night of the Living Dead ja Crazysin jälkeen, vai onko peräti ennen Crazysia? Taitaa olla muuten sijoittuu Night of the Living Dead ja Crazysin väliin, kun Romero haki vielä sitä omaa tyyliänsä. Siis sehän oli räjäyttänyt potin Night of the Living Deadillä, ja sitten Crazys vähän oli niinku samaa sarjaa Night of the Living Deadin kanssa, mutta tää oli vähän tämmöistä psykologista kauhua sitten enemmänkin. Olihan ne Romanella joku komediakin sitten vissiin siinä välissä, mutta sitten lopulta hänestä tuli kulttiohjaaja viimeistään Dawn of the Deadin myötä. Ja loppu on historiaa.
Mutta erittäin, erittäin mielenkiinnolla kyllä odotan tätä, tämän elokuvan katsomista. Ja tässä on kyseistä niin kuin oikein hieno kasetti kyllä. Tässä on oikein kunnon semmoista ajan patinaa. Jees. Ai ai. Siinä oli semmoitteet filmit tällä kertaa. Ja hei, kuulkaas niin. Hei, tulkaa ensi lauantaina, eli siis 10.6. niin tulkaa tonne Tampereella elokuvateatterin Niagaraan. Siellä on meidän toi Videokop ensi ilta. Ja mä tännekin jaoin tänne VHS Finlandiin Videospaceen jaoin näitä trailereita sitten, että kannattaapa tulla katsoa, mistä on kyse, koska niin kun siellä, jos tykkää videoista, VHS:stä näin, niin siinä on varmasti alan harrastajille mielenkiintoinen teos. Ja jos ette ole sattumoisin Tampereelta kotoisin, ettekä pysty tulemaan tänne, niin nämähän Videokop-sarja kyllä tulee sitten tässä kesäkuun aikana tulee sitten kaikkien katsottavaksi YouTube-videopalvelu. Kiitoksia katsomista ja palataan sitten taas pari viikon sisään taas uusiin laatikkoihin ja uusiin supersäkkeihin. Oi, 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 siellä näkyy taas hyvää kamaa, mitähän siellä on. Pitäisikö näyttää? En mä, ei. Ei makiamahan täydeltä. Se on moro.